hän antanut ei. Maailman murheet ratkaisin, esteen sivuilta katkaisin. Takatukka, takatukka, takatukka. Ja huulilla kalapuikot. Kampaa vaan, kun on keelit päähän paa. Mikä biisi tänä vuonna niin vaatii eniten semmoista imitaatiokykyä? Takatukka. Joo, takatukka. Takatukka. Aloitetaan puhumaan tällä lailla. Pitääkö teidän kurkku laulaa? Mä yritän, mut mä oon vaan örisemään. Mullakin sitä. Rakas vaan varo, et paha maailmaan ei kato. Kaiken mun voitte viedä mun maineen ja kirjoita helvettiin. Mulla on kaikista arvokkain, mulla on $1 million smile. The one tenderly, the one tenderly, the one tenderly. Ja kaikki aina alkaa alusta. I just need more time, ehkä mieleeni muuttuu. I hate you when I'm ready to leave. When I'm ready. Mikä on tänä vuonna vaikein biisi teille laulaa? Mulla on varmaan takatukka. Se, että saa sen kunnon oikein kamu sopraanon sieltä. Se voi olla ehkä mulla kanssa samaa. Mulla on ehkä vaikein kikin, siinä on se jodlaus se Siis ei sen takia, että sen, niinku, sen tekeminen ei ole vaikea, mutta siis se tarkkuus, että kun tulee niin se on niin tarkkaa, että se osuu joka kerta niinku siihen oikeaan säveleen, niin se. Tartu tiukasti ja rakkauden kipeä. Rakkauden kipeä. Se toistaa sun nimeä. I did it more or less, and now my home's a mess. But do I really care? I don't. I cook and clean, but all of that just seems boring to me. Not type of lady making you a cherry cake. Oh, saat mut palamaan, saat sut palamaan. Oot niin kuuma, mut jää kylmää. Sä oot liekin heitti.